Niin. Annatko se Kertulle suukan? Annatko? Noin, anna Kertulle suukan. Hyvä Kertuli. Kukas toi on? No on Lari saparo häntä. Se haluaa vähän tukkia. No niin, kato kun Lari ja Kerttu oli reissussa. No niin. Tuli oikeat No otappa se Kerttu kainalun, vähän kun se tulee siihen sun syliin tolla tavalla. No niin, Kerttu menikö sinne Elsan syliin? Menikö? No menikö se sinne Elsan sykkyyn? No niin. Larikin. No niin, Alune. Kerttu sanoi, että tää oli mun reissukaveri. Oli mun reissukaveri. No niin. Niin oli. Lari kato eruttaa sen häntä ihan hirveästi Kertulle. Niin oli. Oliko kiva reissussa? Oliko laivaa? Niin, laivallakin oli, mutta ei koirat oikein tiedä, että ne oli laivalla, kun ne oli kato autossa sen aikaa. Ne oli laivalla. Älä nosta Kerttua voi se vähän jännittää. Pidät vaan, että annat sen olla siinä sylissä, että se voi mennä itse pois, jos se haluaa. Joko, älä pidä kovaa. Silität sitä. Sanot, että hyvä Kerttu. Noin. Varovasti. Noin. Meillä Kerttu painava. Joo. No, nojaako se suhu? Nojaako se silleen? Elääkö se kaatuu? Elsa? Joo. Joo, Kerttu nojaa. Lymmelkin. Mikäs toi on? Onko se siitä Parpo-papakirjasta revennyt sivu? Oskari on varmaan vähän lukenut. Onks sä lukenut sitä? Olen vasta lukenut teille välillä sitä tarinaa. Älä pidä Kerttua silleen, että se pääsee itse lähteä pois, jos se haluaa. Noin. Se haluaa vähän moikata Lari ja Lymmeli. Eikö Lymmeli tuli tänne? No kun Kerttu ja Larikin on, niin sekin halusi tulla katselemaan. Tää haluaa melkein nukkua. Mitäköhän se Oskari siellä tekee? Kerttu kuunteleepa nyt. Kuuluu litslät. Oskari! Ei tää pelottaa toi Litla. Pelottaako? Haluaisiko se tulla syliin? No Ellakin tuli. Oliko tänne joku yläkertakokous nyt? Oliko? Oliko joku yläkertakokous? Tää haluaisin melkein nukkua meidän kanssa. No niin, tuleeko se koko aika se Kerttu sun syliin? Tulee. No niin. Sen takia se haluaisin tää. Paparin syntymäpäivä. Kukas tää on? Lari. Niin, kippurailta. Mitä Kerttu? Mitä? Mitä Kerttuli? No mitä? No niin. Pojat, höpö. Mikä tässä on? Kerttu, tietenkin kun se tulee sun syliin koko ajan. Se haluaa, että sä pidät sitä hyvänä. Ja se haluaa nukkua täällä. Niin, pitäisikö se haluta nukkua sun kainalossasi? Joo. No niin, rapsuttelet sitä Kerttua. Näinkö? Joo, noin, Kerttu sanoo haukotus. Ei olla. Mieluummin siitä kyljestä kuin siitä selän päältä. Sieltä. Noin. Hyvä. Just sieltä, tolla tavalla. Kutittaa. Kun koira on semmonen, josta silittää siltä selän päältä tai pään päältä, niin koira kokee sen joskus vähän semmosena, että se ei niin ehkä tykkää. Lymmä, höpö. Lari, ei tarvitse pussata kokonaan. Ella, älä viitti murmuttaa. Höpö. Ei, Ella. Sekin haluu syliin.
Karvakasakin halusi syliin. Antaa suukkoja. Se haistaa, että mitä sä oot syönyt? Mitä sä oot Elsa syönyt aamupalaksi? Ella. Elalle meinaa tulla villitys. Meinaako sulle tulla villitys? Häh? Larikin tulee ottaa sulle suukkoja. Ella rupes kiehnää sua. Nouse ylös. Lari. Ella. No. Haluatko ne nukkua täällä mun huoneessa? No niin, varmaan. Ne voi välillä nukkua täällä mun huoneessa. Voiko ne välillä nukkua sun huoneessa? Voi. Ne voi välillä nukkua. No Liisikin tuli. Heippa. Heippa. Liisi. Liisi. Ne saa välillä nukkua täällä mun Noin. Noin, hyvin. Helpotus tuli. Otella nenät unihiekkaa täynnä. Noin, ei Lari pussailla kokonaan. Meillä on vaan nukkumaan menoaika. No niin. Kerttu haistelee vähän sen mummia. Mitä? Liisi mummia Kerttu haistelee. Liisi on Kerttu mummi. Ella, mitä sä puuhaat? Onko Lala syntynyt meillä? On. Onko Sellakin syntynyt meillä? On. Onks Kerttukin syntynyt meillä? Joo! No niin, on. Mä otan mun 4 siitä. No niin, sanoit. Hei, pojat, lymmeli. Mä kysyn siitä Kerttua monta kertaa. Ei jatketa murista. Lymmeli. Te voi mennä pois, jos täytyy murmuttaa Larille. Kuka meni pois täältä? Liisi meni jo pois. No niin, menkääs. Hush, hush. Pois, pois. Menkää. Ella, Lari, Lymmel, pois. Mene. Mene pois. Lymmel, mene pois. Mene. Hush, Ella, pois. Pois. Mene. Pois. Lymmeli pois. Mene. Tää ei tuskin pissaa jo. Ei noista kukaan pissaa ja kakkaa. Kerttu saa siihen Elsan syliin laatuaikaa. Niin. Se saa nukkua tuolla mun Ai se sais nukkua sun sängyssä. Niin. No, silitä sitä taas vähän. Ei sieltä niskanpäät sitä kyljestä. Siitä. Noin. No mitä Kerttuli? Oletko siellä Elsan kanssa? Oletko siellä Elsan kanssa? No suukkoja. No, älä raavi. Kerttu, älä laavi. Sus. Älä laavi. No niin. Kerttu sanoo, mä olin Se saa vähän nukkua mun sängyssä. Niin, Kerttu on semmonen sylityttö. Se saa nukkua mun sylissä. Näin.